Jatkuvasta Saaren Timo, terve! Laiska töitään laskee, jälleen kerran. Nyt se oli hirmu hyvä lounaan tuossa. Oli saanut safkaa kotiväeltä, sitä oli mulle pakastettu ja lämmitin tuolta sitten semmoisen hyvän kotiruoka-annoksen, niin ai. Mutta pistää se sitten verenkiertaan massuun, niin kyllä meinaa alkaa nukuttaa. Mutta saatan tämmösen unisilmäisen videon nyt. Ja tässä päivän hedelmiä. Isän kanssa tuossa kasattiin settiä ja tää on komea kombo. Tässä on nämä ITP:n SS212 Platinumi vanteet, eli platinaväri, vähän erikoisväritys, harvinaisempi. Ja pulttijako on 4x110, eli tämä passaa CF-motoihin ja Yamahoihin ja Hondiin. Ja, no tää kyseinen setti onkin Sefuhun menossa. Ja sitten tuo takavanne, se on kooltaan 8x14, etuvanne on 6x14. Ja näissä on molemmissa sitten tarkka ET-luku, niin plus 10 milliä. On kyllä hieno. Sitten renkaaksi on valittu tämmönen yleispätevä CST-stagi, monelle tuttu ennestään. Toimii hienosti yleisrenkaana. Eessä 2914, takana 291114. Tää on ihan makia yhdistelmä, kun siinä on nyt sitten kapea-leveä vanneyhdistelmä ja kapea-leveä rengasyhdistelmä, niin natsaa aivan täydellisesti yhteen. Ja nämä on tasapainotettu, niin saapi loikottaa sitten, jos tykkää. Välillä päästään vähän kovempaa vauhtia. Eikä tästä paljon enempää voi kertoa. Siinä tuli kaikki oleellinen. Palataan, kiitos, moi!